ottaa lisää tilaa. Istummeko siihen? Ei. Kuulemma kiinnostaa tietää, mitä sä oot miettinyt, mutta nyt on uusi vaihtoehtokin, joka on semmoinen, että Johanna ottaa sut kyytiin sieltä ja sitten Johanna on tulossa Raatiossa kanssa käymään ihmisissä. Ei, se on hanketta. Tulisitko tänään? Seuraa suunnitelmille Maria Heikkilä, Anna Mattila, Stefan Teeder, Johanna Koponen, Jaana Muhtonen ja Sanna Pakkulu. Johtoaika on 37:49. Till att slå om man vill komma till ledningen här är 37:49. Okei, no on rauhassa siinä, mä ilmoitan. Todennäköisesti olisi niin, että Johanna varmaan tulisi tuossa hakea sitten puolella.